Joo, tässä kävi aika ihmeellinen juttu näin uutena vuotena, että saatiin yllätysvieras tuolta Amerikasta, niin me päätettiin pistää karaoket käyntiin täällä, niin jokainen laulaa nyt pienen pätkän, ja tietenkin itse maestro, kaukainen matkustaja saa sitten tuota suurimman huomion tällä videolla. On ilta, ja multiin live voi alkaa, ja niin taulupinossa taas on, eikö raumalaisia rakastaa. Niin mäkin. No niin, ja seuraavana meillä esiintyy Donald Trump kappaleella Olen USA-lainen. Mä USA:sta laulan, olen Donald Trumpi. Oi, jospa tietäisivät Meksikossa, kuinka kova ja mahtava äijä on. Rakennutan muurit, nostan veroja, rikastun ja panen Melania Trumpio. On suomalaiset ihan perseestä, niin paljon neitimäisiä tissiposkia, että ammun ydinaseet kohti Suomea, ettei teitä pelasta edes Janin pumpun taidot.